Hyvin tehdyllä liitoksella varmistetaan johtimen ja maadoitusjärjestelmän välinen mekaaninen sekä sähköinen turvallinen liitos. Sähköasemilla käytetään 25-neliöisiä maadoituskupareita ja 95-neliöisiä maadoituskupareita. Näille löytyy omat liittimet, kaapelikengät 95-neliöiset ja C-liittimet, jotka taipuvat 95 neliöön. Myös C-liittimet ja kaapelikengät pienemmille koolle 25-neliöisille ja kaapelikengät. Kaikki nämä voit puristaa PBX 1300-sarjan työkalulla. Sähköasemilla yhdistellään myös 95-neliöistä maadoituskuparia 25 neliön maadoituskuparin kanssa. Ja siihen löytyy tämä sama liitin, jolla sinä voit tehdä tämän yhdistelmän. Tänään tehdään sähköaseman maadoitusliitos. Johtimina meillä on kaksi 25-neliöistä maadoitusjohdinta. Tänään ne yhdistetään C25-50 liittimellä. Itse paketissa lukee, mitä työkaluja käytetään ja mitä pakkapareja. Kuten myös itse liittimessä lukee. Tänään käytetään BC89 pakkaparia tämän liittimisen puristamiseen. Jotta liitoksesta tulee turvallinen ja onnistunut, katsotaan sille oikeat liittimet ja työkalut puristamista varten. Itse liitin aina kertoo, millä se tulee puristaa. Mutta myös apunasi on Elpress-applikaatio, josta löydät oikean puristuspakan, oikean työkalun puristumisen onnistumiseksi. Kun tehdään luotettava ja turvallinen maadoitusliitos, itse liittimessä lukee aina, millä puristuspakalla tulisi puristaa. Tässä tapauksessa BC89 liittimenä C2050. Itse työkalussa ja pakoissa on myös sama leima. Puristuksen jälkeen pakat jättävät liittimen leiman BC89, jolloin tiedämme, että nämä ovat yhteensopivat työkalut. Nyt liitämme yhteen kaksi 25-neliöistä maadoitusjohdinta. Liittimenä käytämme C25-50 liitintä. Otamme ensin yläpakkaparin pois. Laitamme liittimen paikoilleen. Johtimet uraan. 2 liitintä. Laitamme työkaluun yläpakkaparin paikoilleen ja laitamme liittimen keskelle pakkapareja. Näin. Voimme hieman esikiristää ja olemme valmiita puristamaan. Aina puristetaan loppuun saakka. Kone kertoo, kun liitos on valmis. Otamme yläpakkaparin irti. Katsomme, että liitos on onnistunut ja liitoksesta löytyy leimat sivulta. Nyt ollaan kytkin asemalla tekemässä telineen maadoitusta. Maadoitusjohtimina meillä on 25-neliöinen kupari ja siihen käytetään 25-neliöistä kaapelikenkää. Kaapelikenkä on kuparinen. Kaapelikengessä on aina merkintä neliömäärästä. Ensimmäisenä 25. Tänään meillä on telineessä 12 millin reikä, jolloin tässä lukee 25-12 eli reikäkoko. Ja aina on liitin mikä tahansa kyseessä, siinä lukee millä pakalla se tulisi puristaa. Nyt puristamme KRF 2512 liittimen
siinä lukee, että puristuspakka tulisi olla numero 11. Otamme puristustyövälineen ja tarkistamme, että pakoissa on leima numero 11. Kyllä, B11. Kiinnitämme pakat koneeseen. Kokoonpano on valmis. Nyt liitämme 25-neliöisen maadotuskuparin kaapelikenkään. Laitamme kaapelikengän puristimeen. Otamme 25-neliöisen maadotuskuparin. Katsomme, että se on pohjassa saakka tarkistusreiästä, joka löytyy kaapelikengän lavan puolelta, ja suoritamme puristuksen loppuun. Puristukseen jää leima puristuksen jälkeen. Pakka numero 11, kuten itse liittimessä mainittiin. Nyt olemme maadoittamassa kytkinkentän telinettä. Meillä on 25-neliöinen maadoituskupari ja siinä kaapelikenkä. Kiinnitämme sen telineeseen pultilla, aluslevyllä ja toiselle puolelle tulee kaapelikentä, aluslevy ja mutteri. Kiinnitämme maadoituskuparin telineeseen. Kaapelikenkä, aluslevy ja mutteri. Tarkistamme, että mutteri on kiristetty oikeaan momenttiin. Kun liitos on kiristetty oikeaan momenttiin, se tulee merkitä. Merkinnän tulee ylettyä myös pultin kannan yli.